On kohtaamisia, jotka muuttavat kaiken, kun kaksi täysin vastakkaista maailmaa törmäävät toisiinsa. Kun viattomuus kohtaa julmuuden, kun lapsi haastaa välinpitämättömyyden päälle rakennetun imperiumin, sinä päivänä yhden Suomen suurimmista omaisuuksista mailla julma miljonääri purskahti ivalliseen nauruun kuultuaan 8-vuotiaan lapsen sanovan, että hän voisi parantaa hänet. Mies, joka oli käyttänyt miljoonia maailman parhaisiin lääkäreihin, pilkkasi kaikin voimin halveksuen tuota pientä ja köyhää lasta, joka uskalsi haastaa tieteen, mutta pojan rauhallinen vastaus muuttaisi kaiken ikiajoiksi. Alexander Virtanen, suomalaistettu nimi, omisti kaiken mitä rahalla sai, paitsi yhden asian, kyvyn kävellä. 52-vuotiaana hän johti miljardien eurojen imperiumia pyörätuolistaan käsin, ja se vain syvensi hänen katkeruuttaan. Hänen 120 hehtaarin kartanonsa Espoon rannikolla oli enemmän kuin vain asunto. Se oli monumentti hänen vallalleen ja hänen inholleen ihmiskuntaa kohtaan. Tuona syyskuun aamuna Alexander oli toimistossaan erottamassa jälleen yhtä työntekijää. Puutarhuri oli tehnyt anteeksi antamattoman virheen astumalla juuri leikatulle nurmikolle likaisilla kengillä. Olet säälittävä, Alexander sanoi, ääni myrkkyä täynnä. 20 vuotta täällä työskennellen, etkä vieläkään ole oppinut, että täydellisyys ei ole valinnaista tällä tilalla. Olet erotettu, äläkä odota suosituksia. 60-vuotias mies Aneli puhui lapsenlapsistaan ja vaimonsa sairauskuluista, mutta Alexander vain hymyili kylmästi. Sinun olisi pitänyt ajatella sitä ennen kuin sotkit nurmikkoni. Juhani, saata tämä mies ulos. Näin Alexander Virtanen eli harjoittaen ehdotonta valtaa muiden elämiin, löytäen sadistista nautintoa muiden nöyryyttämisestä. Hänen työntekijänsä pelkäsivät häntä, liikekumppanit kunnioittivat häntä pelosta, ja hän ruokki itseään tällä kauhulla, jota inspiroi. Sen jälkeen kun puutarhuri oli poistettu tontilta, Alexander käänsi huomionsa pöydällään olevaan lääketieteellisten raporttien pinoon. Oli kulunut 5 vuotta onnettomuudesta, joka oli jättänyt hänet halvaantuneeksi vyötäröstä alaspäin. 5 vuotta tuhlaamassa omaisuuksia maailman parhaisiin lääkäreihin, yrittäen löytää parannuskeinoa, jota ei näyttänyt olevan olemassakaan. Tohtori Harrison soitti Lontoosta, ilmoitti Marketta, hänen sihteerinsä 15 vuoden ajalta. Kokeellisten testien tulokset olivat saapuneet. Alexander nosti puhelimen odottavasti, mutta kuten aina, keskustelu päättyi turhautumiseen. Jälleen yksi epäonnistunut yritys, lisää miljoonia, heitetty hukkaan. Englantilainen lääkäri, yksi maailman suurimmista neurologeista, vahvisti sen, mitä kaikki muut olivat sanoneet. Hänen erityiseen tilaansa ei ollut tunnettua parannuskeinoa. Epäpäteviä, mutisi Alexander heittäen luurin paikalleen. Kaikki he, vuosikymmenten opiskelu, seinillä roikkuvat tutkintotodistukset, eikä kukaan pysty tekemään sitä, mistä maksan. Silloin Juhani, hänen henkilökohtainen turvamiehensä, astui toimistoon hämmentynyt ilme kasvoillaan. Herra Virtanen, portilla on lapsi, tummaihoinen poika, ehkä 8-vuotias. Hän sanoo, että hänen täytyy puhua kanssanne. Alexander nauroi halveksuen. Lapsi? Mitä lapsi haluaisi minulta? Täytyy olla joku kerjäläinen. Lähetä hänet pois. Olen yrittänyt, herra, mutta hän vaatii. Sanoo, että hän voi. No, tämä kuulostaa oudolta. Hän sanoo voivansa parantaa teidät. Sitä seurannut hiljaisuus oli painostava. Alexander tuijotti Juhania, kuin tämä olisi tullut täysin hulluksi. Hän sanoi, mitä? Että hän voi parantaa jalkanne, herra. Tiedän, että se kuulostaa hullulta, mutta poika vaikuttaa päättäväiseltä. On ollut siellä 2 tuntia auringossa odottamassa. Alexander tunsi vihan ja uteliaisuuden sekoitusta. Miten lapsi uskalsi ilmestyä hänen tilalleen, tehden niin järjettömiä väitteitä, mutta tilanteessa oli jotain, mikä herätti hänen sadistisen mielenkiintonsa. Ehkä se oli tilaisuus huvitteluun. Tuo hänet tänne, komensi Alexander, julman hymyn muodostuessa hänen huulilleen. Katsotaan, minkälaista pelleilyä tällä lapsella on tarjota. 15 minuuttia myöhemmin Juhani palasi mukanaan päättäväisin poika, jonka Alexander oli koskaan nähnyt. David oli pieni 8-vuotiaaksi, vaatteet yksinkertaiset mutta puhtaat ja silmät, jotka loistivat hänen ikäisekseen mahdotonta itsevarmuutta. Hän ei osoittanut hitustakaan pelkoa kartanon loistokkuuden tai Alexanderin mahtavan olemuksen edessä.
Joten sinä olet se poika, joka luulee voivansa parantaa minut, Alexander sanoi, ääni tippuen sarkasmia. Tiedätkö kuinka monta tohtoria, kuinka monta asiantuntijaa, kuinka monta lääketieteen neroa on yrittänyt tehdä juuri sen? David katsoi suoraan Alexanderin silmiin, ilman pelkoa, ilman epäröintiä. Minä voin parantaa jalkanne, hän sanoi yksinkertaisesti. Alexanderin purskahtama nauru kaikui koko toimistossa. Se oli julma nauru, täynnä pilkkaa ja ilkeyttä. Sinä voit parantaa minut, sinä. Alexander löi käsiään pöytään, yhä nauraen. Pikkupoika, olen käyttänyt $40 miljoonaa maailman parhaisiin lääkäreihin. Olen ollut Mayossa, Johns Hopkinsissa, Mount Sinaissa. Olen tuonut asiantuntijoita Sveitsistä, Saksasta, Japanista. Ja sinä, köyhä poika, joka et luultavasti ole koskaan astunut kunnolliseen kouluun, luulet voivasi tehdä sen, missä he eivät onnistuneet. David pysyi liikkumatta, ilme tyynenä. Lääkärit työskentelevät sen kanssa, minkä tuntevat, poika vastasi. Minä työskentelen sen kanssa, mitä he eivät tunne. Alexander lopetti nauramisen. Pojan rauhallisuudessa oli jotain, mikä ärsytti häntä syvästi. Tiedätkö mitä, poika? Viihdytät minua, joten teen sinulle ehdotuksen. Alexander nojautui eteenpäin, silmät loistain ilkeyttä. Jos onnistut parantamaan minut, jos saat minut kävelemään taas, annan sinulle €1,000,000. 1,000,000. Tarpeeksi rahaa, jotta sinä ja perheesi pääsette kurjuudesta ikuisesti. Alexanderin julma hymy leveni entisestään. Mutta kun epäonnistut, kuten ilmiselvästi tulet epäonnistumaan, haluan sinun lähtevän täältä tietäen, että haaskasit aikaani lapsellisilla fantasioillasi. Haluan sinun oppivan, että on olemassa rajat sen välillä, mitä teidän kaltaisenne ihmiset voivat unelmoida ja mitä minun kaltaiseni ihmiset voivat ostaa. David vain nyökkäsi. Valmistele shekki, poika sanoi itsevarmuudella, joka sai Alexanderin tuntemaan outoa kylmää selkäpiissään. Hetken, vain hetken, Alexander Virtanen tunsi jotain, mitä ei ollut tuntenut vuosiin. Epävarmuutta, mutta karkotti tunteen nopeasti. Se oli mahdotonta, täysin mahdotonta. Poika ei ollut muuta kuin yksi unelmoija, joka pian oppisi kovan läksyn todellisuudesta. Alexander päätti, että järjetön tilanne ansaitsi hänen täyden huomionsa. Pitkään aikaan hän ei ollut viihtynyt näin hyvin kenenkään kustannuksella, ja pojan ylimielinen viattomuus lupasi tuntikausia sadistista viihdettä. Juhani peru kaikki iltapäivän menoni. Hän komensi irrottamatta silmiään Davidista. Haluan tarpeeksi aikaa seurata tätä spektaakkelia. Miljonääri ohjasi pyörätuolinsa lähemmäs poikaa, tutkien häntä kuin petosaalistaan. Ennen kuin aloitamme tämän farssin, poika, anna minun kouluttaa sinua tilanteeni todellisuudesta. Ehkä silloin ymmärrät tietämättömyytesi suuruuden. Alexander käynnisti kaukosäätimen ja jättimäinen näyttö laskeutui seinältä. Lääketieteellisiä kuvia alkoi ilmestyä, röntgenkuvia, magneettikuvia, monimutkaisia kaavioita, täynnä numeroita ja käsittämätöntä lääketieteellistä terminologiaa. Tämä tässä, Alexander sanoi osoittain kuvia, on nykyaikaisen lääketieteen suurimpien nerojen työtä, tohtori Michael Harrison Lontoosta, mies, joka mullisti selkäydinneurologian, tohtori Sarah Shen Singaporesta, regeneratiivisten terapioiden pioneeri, tohtori Klaus Weber Saksasta, kehittyneimpien hermoston rekonstruktiotekniikoiden luoja. David pysyi hiljaa katsellen kuvia osoittamatta mitään pelkoa. Jokaisella näistä lääkäreistä, Alexander jatkoi äänen voimistuessa, on vuosikymmenten opiskelu, tuhansia onnistuneita leikkauksia, kansainvälisiä palkintoja. He ovat tutkineet jokaisen hermon, jokaisen nikaman, jokaisen toipumismahdollisuuden kehossani. Ja tiedätkö, mitä he kaikki sanoivat minulle? Alexander pysähtyi dramaattisesti, nauttien hetkestä, että ei ole parannuskeinoa, että selkäydinvammani on peruuttamaton, ettei koko maailman tiedekään voi kumota sitä, mitä minulle tapahtui. Sano nyt, pikkupoika, mikä pätevyys sinulla on, jota näillä lääketieteen jättiläisillä ei ole? David puhui lopulta, ääni tyynenä leikaten läpi Alexanderin ylimielisyyden kuin terävä terä. He katsovat sitä, mikä on rikki. Minä näen sen, mikä voidaan korjata. Vastauksen yksinkertaisuus ärsytti Alexanderia syvästi. Miten lapsi uskalsi puhua lääketieteestä sellaisella itsevarmuudella? Miten hän uskalsi haastaa vuosikymmenten tieteellisen tiedon lauseilla,
jotka kuulostivat lapsellisilta arvoituksilta. Tämä ei ole vastaus, tämä on halpaa runoutta, Alexander räjähti. Lääketiede on tiedettä, poika. Se on tutkimuksia, diagnooseja, todistettuja hoitoja. Ei kauniita lauseita, joita sanovat lapset, jotka eivät osaa edes lukea kunnolla. Mutta David jatkoi järkkymättömänä. Hän käveli yhdelle toimiston ikkunoista, tarkkaillen tilan täydellisesti hoidettuja puutarhoja. Montako vuotta olette olleet tässä tuolissa? Poika kysyi. 5. Alexander vastasi epäluuloisena. Miksi? Ja 5 vuoden aikana, kuinka monta kertaa olette yrittäneet nousta? Alexander nauroi halveksuen. Yrittäneet nousta, se on naurettavaa. Selkäytimeni on vaurioitunut pahasti. Yrittää nousta olisi kuin yrittäisi lentää, fyysisesti mahdotonta. Te luovutitte ennen kuin edes yrititte, David totesi kääntyen kohtaamaan miljonäärin. Lääkärit sanoivat sen olevan mahdotonta, ja te uskoitte, lakkasitte taistelemasta. Alexanderin raivo oli välitön ja tuhoisa. Luovutin, hän huusi hakaten nyrkeillään tuolin käsinojiin. Olen käyttänyt 40 miljoonaa dollaria yrittäen parantaa itseni. Olen käynyt läpi 17 kokeellista leikkausta. Olen testannut huumeita, joita ei ole vielä edes hyväksytty. Olen tehnyt terapioita, jotka kestivät kuukausia. Hoitoja, jotka jättivät minut lähemmäs kuolemaa kuin paranemista. Ja sinulla on pokkaa sanoa, että luovutin. Marketta, sihteeri, ilmestyi ovelle hälyttyneenä huudoista, mutta Alexander karkotti hänet raivokkaalla eleellä. Tiedätkö, mikä ero on minun ja sinun välillä, poika? Alexander jatkoi, ääni nyt vaarallisen matalana. Minulla on valtaa, minulla on rahaa, minulla on pääsy maailman parhaisiin asioihin. Sinulla ei ole mitään, ei mitään. Asut talossa, joka luultavasti on vähemmän arvokas kuin se, mitä käytän kenkiin kuukaudessa. Et ole koskaan astunut yliopistoon, et koskaan lukenut lääketieteen kirjaa, et koskaan edes nähnyt todellisen sairaalan sisäpuolta. Alexander käynnisti jälleen kaukosäätimen. Ruutu näytti nyt kuvia luksussairaaloista, viimeisimmän huudon lääketieteellisistä laitteista, laboratorioista, jotka näyttivät avaruusaluksilta. Tämä on Mayo Clinic, jossa vietin 3 kuukautta. Se maksoi 2,5 miljoonaa dollaria. Tämä on Johns Hopkins, toiset 4 miljoonaa. Mount Sinai, 3,800 0. Oletko nähnyt tällaista rahaa elämässäsi, poika? David pudisti päätään kieltävästi, mutta ei vaikuttanut vähääkään pelästyneeltä vaurauden esittelystä. Ja silti, poika sanoi, olette yhä tuolissa. Sitä seurannut hiljaisuus oli kireä. Alexander tunsi kuin olisi saanut iskun vatsaan. Davidin yksinkertainen ja suora havainto leikkasi läpi kaikkien hänen taloudellisten ja lääketieteellisten suojamuurien, paljastaen alastoman totuuden, jota hän yritti välttää. Kaikesta rahasta ja vallasta huolimatta hän oli yhä rikkinäinen mies. Tämä on eri asia, Alexander mutisi, mutta hänen äänensä oli menettänyt osan aiemmasta voimastaan. Onko? Kysyi David ottaen askeleen kohti pyörätuolia. Te käytitte miljoonia yrittäen korjata sen, mikä on rikki. Minä voin parantaa sen, mikä ei koskaan lakannut toimimasta. Tämä ei käy järkeen. Neurologisesti puhuen on mahdotonta, että te luotatte enemmän lääkäreihin kuin itseenne, David keskeytti. He sanoivat, ettei ole toivoa, ja te lakkasitte toivomasta. He sanoivat, ettei ole parannuskeinoa, ja te lakkasitte uskomasta, että voisitte tulla parannetuksi. Alexander tunsi jotain outoa tapahtuvan rinnassaan. Oli kuin Davidin sanat olisivat herättäneet jotain, mikä oli haudattu kauan sitten katkeruuden ja pettymyksen kerrosten alle. Sinä et ymmärrä, Alexander sanoi, mutta hänen äänensä kuulosti vähemmän vakuuttavalta. Nykyaikainen lääketiede on tarkkaa. On olemassa fyysisiä rajoja, joita ei voida ylittää. Kehoni on tutkittu parhaiden toimesta. Entä jos parhaat ovat väärässä, kysyi David, silmät kohdaten Alexanderin häiritsevällä intensiteetillä. Ensimmäistä kertaa 5 vuoteen Alexander Virtasella ei ollut välitöntä vastausta, ja se pelotti häntä enemmän kuin hän oli valmis myöntämään. Alexander ei saanut Davidin kysymystä mielestään koko yönä. Sanat, entä jos parhaat ovat väärässä, kaikuivat hänen mielessään kuin vasaralyöden metallia. Aamuun mennessä hänen ärtymyksensä oli muuttunut joksikin, mikä lähenteli raivoa. Juhani, hän huusi heti herättyään. Tuo se poika tänne heti. Tuntia myöhemmin David oli jälleen toimistossa, samalla horjumattomalla rauhallisuudella
kuin edellisenä päivänä. Alexander oli viettänyt yön valmistellen sitä, mitä hän piti lopullisena arsenaalinaan tuon lapsen ylimielisyyttä vastaan. Istu, Alexander komensi osoittaen tuolia pöytänsä edessä. Eilen istutit naurettavan epäilyksen päähäni, ja tänään aion poistaa sen epäilyksen kertaheitolla. Alexander käynnisti useita kaukosäätimiä, ja toimisto muuttui eräänlaiseksi lääketieteelliseksi luokkahuoneeksi. Näytöt laskeutuivat seiniltä, projektorit aktivoituivat, ja yhtäkkiä ympäristö oli täynnä lääketieteellisiä kuvia, tutkintotodistuksia, sertifikaatteja ja asiakirjoja. Tämä tässä, Alexander sanoi elehtien laajasti, on kiistaton todiste siitä, että olet vain harhainen lapsi, jolla on ihmeparannusfantasioita. Ensimmäinen näyttö näytti kullalla kehystetyn tutkintotodistuksen. Tohtori Richard Kellerman, Helsingin yliopisto, neurokirurgian dosentti, tohtori Kellerman, Alexander ilmoitti liioitellulla hartaudella. Käytti 17 vuotta opiskellen vain kaltaisiani tapauksia, 17 vuotta. Hän kirjoitti 43 tieteellistä artikkelia selkäydinvammoista, mullisti 3 kirurgista tekniikkaa ja pelasti yli 2 potilasta. Kun hän tutki minua 8 tuntia putkeen ja sanoi, ettei parannuskeinoa ole, luuletko, että hän valehteli? David tarkkaili kuvia hiljaa, osoittamatta mitään pelon merkkiä. Alexander vaihtoi seuraavaan näyttöön. Tohtori Helena Volkov, Moskovan kehittyneen lääketieteen instituutti, hän kehitti maailman edistyneimmän soluterapian. Testasi sitä minuun 6 kuukautta, maksoi $12 miljoonaa. Tulos 0. Ei mitään. Luuletko tietäväsi enemmän kuin hän? Yksi toisensa jälkeen Alexander esitteli lääkäreiden valtakirjat, jotka olivat häntä hoitaneet. Tohtori Yuki Tanaka Tokiosta, maailman asiantuntija hermoston regeneraatiossa. Tohtori François Dubois Pariisista, selkäydinimplanteista pioneeri. Tohtori Antonio Rossi, Milano, Euroopan hienostuneimman Nikama-rekonstruktiotekniikan luoja. Asiantuntijoita Alexander julisti ääni voimistuen. 23 planeetan parasta lääketieteellistä aivoa. Jotkut voittivat Nobelin palkinnon, toiset loivat tekniikoita, jotka pelastivat tuhansia ihmishenkiä. He kaikki päätyivät samaan johtopäätökseen. Alexander Virtanen ei tule koskaan kävelemään. Alexander pysähtyi dramaattisesti hengittäen raskaasti, kuin olisi juossut maratonin. Entä nyt? Hän sanoi, ääni tippuen myrkkyä. Minulle ilmestyy 8-vuotias poika, luultavasti lukutaidoton, varmasti tietämätön mistään anatomian peruskäsitteistä, ja sanoo minulle voivansa tehdä sen, missä nämä lääketieteen jättiläiset eivät onnistuneet. Luuletko todella, että tässä on mitään järkeä? David pysyi hiljaa muutaman sekunnin tarkkaillen kaikkia ympärillään olevia lääketieteellisiä kuvia. Kun hän lopulta puhui, hänen äänensä oli vielä rauhallisempi kuin aiemmin. Te luotatte liikaa näihin papereihin. Papereihin, Alexander räjähti. Nämä ovat tutkintotodistuksia Helsingistä, Harvardista, Oxfordista. Nämä ovat kansainvälisiä sertifikaatteja, tunnustuksia lääketieteellisestä erinomaisuudesta. Nämä paperit edustavat vuosikymmenten tieteellistä tietoa. Ja silti, David sanoi nousten tuolista, te istutte yhä. Havainnon raaka yksinkertaisuus osui Alexanderin kuin salama. Hän katsoi ympärilleen kaikkia näyttöjä, jotka olivat täynnä tutkintotodistuksia ja sertifikaatteja, kaikkia todisteita lääketieteellisestä paremmuudesta, joita hän oli kerännyt, ja välttämätön todellisuus pysyi. Hän oli yhä jumissa tuossa tuolissa. Tämä on eri asia, Alexander änkytti. Lääketieteellä on rajoituksia. On tapauksia, joita on aidosti mahdotonta hoitaa. Heille, David sanoi osoittaen lääkäreiden kuvia, ei minulle. Alexander tunsi myrkyllistä vihan ja jonkin sellaisen sekoitusta, jota ei osannut nimetä. Ehkä se oli pelkoa. Pelkoa siitä, että lapsi voisi olla oikeassa siinä, missä maailman parhaat lääkärit olivat väärässä. Sinulla ei ole aavistustakaan, mistä puhut, hän huusi. Nämä miehet ja naiset omistivat koko elämänsä lääketieteelle. He viettivät vuosikymmeniä opiskellen kaltaisiani tapauksia. Heillä on laitteita, jotka maksavat miljoonia euroja, ja sinä haluat kertoa minulle, että tyhjillä käsilläsi voit tehdä parempaa. David käveli yhdelle näytöistä, joka näytti magneettikuvan Alexanderin selkärangasta. Hän tutki kuvaa muutaman sekunnin, sitten kääntyi miljonäärin puoleen. Te näette tämän tutkimuksen.
hän kysyi osoittaen näyttöä. Tietenkin näen. Se on selkärankani. Maksoi 15,0 tehdä tämä magneettikuva parhailla laitteilla Helsingissä. Ja mitä te näette, kun katsotte tätä kuvaa? Alexander kurtisti otsaansa hämmentyneenä kysymyksestä. Näen vaurion selkäytimessäni, näen vamman, joka jätti minut halvaantuneeksi. Näen tieteellisen todisteen siitä, etten voi kävellä. David nyökkäsi hitaasti. Te näette vain sen, mikä on rikki, siksi pysytte rikkinäisenä. Tässä ei ole mitään lääketieteellistä järkeä, Alexander vastasi, mutta hänen äänensä oli menettänyt osan vakaumuksestaan. Sen ei tarvitse käydä järkeen heille, David sanoi elehtien kohti lääkäreiden kuvia. Sen täytyy käydä järkeen teille. Ensimmäistä kertaa Alexander huomasi, ettei hänellä ollut välitöntä vastausta. Hän katsoi uudelleen kaikkia tutkintotodistuksia, kaikkia sertifikaatteja, kaikkia todisteita lääketieteellisestä paremmuudesta, joita oli kerännyt. Ja ensimmäistä kertaa 5 vuoteen pieni ääni hänen mielessään kuiskasi kysymyksen, jota hän oli kieltäytynyt harkitsemasta. Entä jos kaikki tämä oli väärässä? 3 päivää oli kulunut viime kohtaamisesta, mutta Alexander ei saanut Davidia mielestään. Kysymys, entä jos kaikki tämä oli väärässä, oli muuttunut pakkomielteeksi, joka piti hänet hereillä joka yö. Ensimmäistä kertaa vuosiin hän huomasi kyseenalaistavansa ehdottomat totuudet, joiden varaan oli rakentanut elämänsä. Sinä aamuna Alexander oli tehnyt päätöksen. Hän aikoi todistaa kertaheitolla, että tuo poika oli huijari. Hän kutsui tohtori Petterssonin, hänen henkilökohtaisen lääkärinsä 3 vuoden ajalta, hätäkonsultaatioon. Tohtori, Alexander sanoi, kun lääkäri saapui. Haluan, että selität minulle lopullisesti ja kiistattomasti, miksi on mahdotonta, että kävelisin enää koskaan. Haluan vankkoja tieteellisiä todisteita. Tohtori Pettersson, 60-vuotias mies harmailla hiuksilla ja paksut sangat omaavilla silmälaseilla, vaikutti yllättyneeltä pyynnön kiireellisyydestä. Herra Virtanen, olemme keskustelleet tästä laajasti. Selkäydin vammanne on luokiteltu täydelliseksi. Se tarkoittaa, ettei vammatason alapuolella ole säilynyt mitään aisti- tai motorista toimintaa. Se on lääketieteellisesti mahdotonta. Mikä mahdotonta, mihin perustuen? Alexander keskeytti yllättäen lääkärin kysymyksellä. Perustuen. No, vuosikymmenten neurologiseen tutkimukseen, tuhansiin dokumentoituihin tapauksiin. Mutta entä jos on olemassa jotain, mitä lääketiede ei ymmärrä vielä? Alexander kysyi tuntien olonsa oudoksi kyseenalaistaessaan tieteen, johon oli luottanut sokeasti. Tohtori. Pettersson sääti lasejaan selvästi vaivaantuneena. Herra Virtanen, lääketiede ei perustu entä jos kysymyksiin, se perustuu todisteisiin, todistettuihin faktoihin. Se, mitä ehdotatte, hipoo. No, mystistä. Sana mystistä iski Alexanderiin kuin läpsäisy. Se oli juuri sitä, mitä hän pelkäsi harkitsevansa, jotain irrationaalista, epätieteellistä, lapsellista, mutta samaan aikaan osa hänestä halusi tutkia tätä mahdotonta mahdollisuutta. Sinä iltapäivänä, kun David saapui sovitusti, Alexander oli aseistettu uusilla lääketieteellisillä tiedoilla, mutta myös vaarallisella uteliaisuudella, jota hän ei voinut tukahduttaa. Istu, poika, Alexander sanoi, ääni vähemmän vihamielinen kuin edellisinä päivinä. Minulla on sinulle joitain kysymyksiä. David asettui tuolille säilyttäen samantyynen asennon kuin aina. Ensin, Alexander aloitti, haluan sinun selittävän tarkalleen, miten aiot parantaa minut, ja älä tule minulle runollisilla lauseilla. Haluan konkreettisia yksityiskohtia. Haluatteko todella tietää, David kysyi, vai haluatteko tietoa todistaaksenne, että olen väärässä? Kysymys yllätti Alexanderin. Se oli juuri sitä, mitä hän teki. Etsi ammuksia tuhotakseen toiveet, jotka vastoin tahtoaan olivat alkamassa itää hänen sydämessään. Haluan totuuden, Alexander sanoi ja huomasi, että todella halusi. David nousi ja käveli ikkunan luo tarkkaillen puutarhoja. Oletteko huomanneet, etteivät jalkanne kadonneet? Mitä tarkoitat sillä? Ne ovat yhä siellä. Sydän pumppaa yhä niihin verta. Lihakset ovat yhä olemassa. Luut ovat yhä kiinteitä. Mikään niistä ei kuollut. Alexander katsoi alas omia jalkojaan, jotka lepäsivät peiton alla. Se oli totta. Ne olivat siellä näennäisesti normaaleina, vain hiljaisina. Mutta selkäydin, Alexander aloitti, on haavoittunut, ei kuollut, David keskeytti.
Kun olitte lapsi ja saitte haavan, iho parani itsestään, eikö parantunut? Tämä on eri asia. Selkäydin ei regeneroidu kuin iho. Lääkärit sanoivat sen. He kaikki. Se on vakiintunut lääketieteellinen fakta. David kääntyi kohtaamaan Alexanderin suoraan. Oletteko koskaan yrittäneet puhua jaloillenne? Alexander melkein nauroi, mutta Davidin vakavuudessa oli jotain, mikä esti sen. Puhua jaloilleni, se on järjetöntä. On. Te puhutte sydämellenne, kun olette hermostunut. Puhutte päänne kanssa, kun ajattelette. Miksi ette puhuisi jaloillenne, kun haluatte niiden liikkuvan? Koska se ei ole tieteellistä, Alexander protestoi, mutta hänen äänensä kuulosti vähemmän vakuuttavalta. Entä sitten? Kysyi David yksinkertaisesti. Sitä seurannut hiljaisuus oli häiritsevä. Alexander huomasi, että hän oli käyttänyt 5 vuotta tukeutuen yksinomaan tieteeseen, lääketieteeseen, asiantuntijoihin, eikä se ollut antanut hänelle mitään muuta kuin enemmän toivottomuutta. Ehkä, vain ehkä, oli olemassa jotain muuta kuin se, mitä lääkärit voivat mitata ja diagnosoida. Tämä on naurettavaa, Alexander mutisi, mutta katseli jalkojaan eri ilmeellä. Pelottaako teitä? David totesi. Pelottaako? Mitä pelottaa? Yrittää ja huomata, että se voisi toimia. Koska jos se toimii, teidän täytyy myöntää haaskanneenne 5 vuotta uskoen, että olette rikki ikuisesti. Alexander tunsi, kuin David olisi juuri lukenut hänen sielunsa. Se oli juuri sitä. Hänellä oli pelko toivosta. Hänellä oli pelko uskoa, että voisi olla ulospääsy. Koska jos sellainen olisi, ja hän saisi tietää sen liian myöhään, tuska olisi sietämätöntä. Lääkärit ovat selkeitä, Alexander sanoi, mutta hänen äänensä oli heikko. Täydellinen selkäydinvamma johtaa pysyvään halvaantumiseen. Oliko se varmistettu 10 kertoja samojen lääkäreiden toimesta, jotka sanoivat, ettette tulisi tuntemaan mitään vyötäröstä alaspäin? David kysyi. Alexander kurtisti otsaansa. Kyllä, ja he olivat oikeassa. En tunne mitään. David käveli Alexanderin tuolin luo ja ilman lupaa kysymättä asetti kätensä miljonäärin polvelle. Tunsitteko te tämän? En, tietenkin en. Olen jo sanonut. Oletteko varma? Alexander pysähtyi. Oli jotain, ei aivan tuntemus, vaan tietoisuus, kuin osa häntä hyvin syvällä olisi tiennyt, että jokin oli koskettanut hänen jalkaansa. Tämä on mahdotonta, Alexander mutisi katsoen Davidin kättä polvellaan. Kenelle? Kysyi David. Teille vai lääkäreille? Ensimmäistä kertaa 5 vuoteen Alexander Virtanen tunsi jotain, minkä oli haudannut niin syvälle, että luuli sen kuolleen. Toivoa. Ja se pelotti häntä enemmän kuin mikään lääketieteellinen diagnoosi oli koskaan tehnyt. Viikko oli kulunut siitä, kun David kosketti Alexanderin polvea, eikä miljonääri ollut nukkunut yhtäkään täyttä yötä. Tuo outo tuntemus, tuo mahdoton tietoisuus siitä, että jokin oli koskettanut hänen jalkaansa, ei lähtenyt hänen mielestään. Hän oli yrittänyt rationalisoida, selittää tieteellisesti, jopa valehdella itselleen sanoen, että oli kuvitellut kaiken. Mutta totuus pysyi. Hetken hän oli tuntenut jotain. Sinä aamuna Alexander teki elämänsä pelottavimman päätöksen. Hän vapautti kaikki kartanon työntekijät, peruutti kaikki tapaamiset ja lähetti Marketan pois. Hän halusi olla täysin yksin Davidin kanssa, kun kokeilisi mahdotonta. Oletteko te varma tästä? Kysyi Juhani, turvamies, ennen lähtöään. Olla yksin pojan kanssa? Olen, vastasi Alexander, vaikka hänen äänensä vapisi hieman. Ja Juhani, en halua, että minua häiritään millään, ei yhtään millään. Kun David saapui puolen päivän aikaan, hän löysi Alexanderin toimiston keskeltä, kaukana pöydästään, kaukana kaikista näytöistä, joissa oli lääketieteellisiä tutkintotodistuksia, kaukana kaikesta, mikä edusti hänen identiteettiään rikkaana ja mahtavana miehenä. Hän oli vain siinä pyörätuolissaan, haavoittuvaisena ja peloissaan kuin lapsi. Olen ajatellut paljon sitä, mitä sanoit, Alexander aloitti, ääni matalampana kuin tavallisesti, jaloilleni puhumisesta, asioista, joita lääketiede ei ymmärrä, toivosta. David nyökkäsi hiljaa, kunnioittaen miljonäärin hetken vaikeutta. 5 vuoden ajan, Alexander jatkoi, tukeuduin täysin tieteeseen. Kun lääkärit sanoivat sen olevan mahdotonta, hyväksyin sen ehdottomana totuutena. Lakkasin yrittämästä, lakkasin uskomasta,
Lakkasin elämästä. Totuudessa Alexander katsoi käsiään välttäen Davidin katsetta. Mutta sinä esitit minulle kysymyksen, jota en saa mielestäni, entä jos parhaat ovat väärässä? Entä jos on olemassa jotain, mitä he eivät ymmärrä? Entä jos, Alexander nielaisi, entä jos haaskasin 5 vuotta elämästäni uskoen valheeseen? Te ette haaskanneet mitään, David sanoi pehmeästi. Te tarvitsitte tätä aikaa päästäksenne tänne, ollaksenne valmis. Valmis mihin? Valmis yrittämään todella. Alexander sulki silmänsä hetkeksi hengittäen syvään. Kun hän avasi ne, niissä oli päättäväisyyttä, jota ei ollut vuosiin. Mitä tarvitset minun tekevän? David käveli Alexanderin tuolin eteen. Ensinnäkin, teidän täytyy lakata ajattelemasta kuin potilas. Mitä tarkoitat? Potilaat ovat sairaita ihmisiä, jotka odottavat muiden parantavan heidät. Te ette ole potilas, olette ihminen, joka unohti kuinka käyttää osaa kehostaan. Alexander tunsi hienovaraisen muutoksen havainnossaan. Oli kuin David olisi muuttanut kameran tarkennusta, ja yhtäkkiä hän näki saman tilanteen täysin toisesta kulmasta. Nyt, sanoi David. Haluan teidän sulkevan silmänne ja muistavan viime kerran, kun kävelitte. Tämä tulee sattumaan, Alexander mutisi, mutta sulki silmänsä kuitenkin. Muistakaa, miltä se tuntui. Ei onnettomuutta, ei kipua. Muistakaa, miltä tuntui olla jaloillaan, ottaa askel, tuntea maa jalkojen alla. Alexander pakotti itsensä ajassa taaksepäin ennen onnettomuutta, ennen tuolia, ennen koko katkeruutta. Hän muisti kävelevänsä kartanon puutarhoissa, nousevansa portaita, tuntevansa maan jalkojensa alla. Voitteko tuntea? David kysyi. Voinko muistaa? Alexander vastasi ääni täynnä tunnetta. Ei muistaa, tuntea nyt. Alexander kurtisti otsaansa keskittyen intensiivisesti, ja silloin tapahtui jotain mahdotonta. Ohimenevän hetken hänestä tuntui kuin hänen jalkansa olisivat koskettaneet maata, ei fyysisesti, mutta jollain tapaa syvemmällä, todellisemmin kuin itse fyysinen todellisuus. Minä tunsin jotain, Alexander mutisi avaten silmänsä yllättyneenä. Nyt, sanoi David, asettaen kädet Alexanderin hartioille. Puhukaa jaloillenne. Tämä on järjetöntä. On. Tehkää se silti. Alexander epäröi tuntien olonsa naurettavaksi, mutta oli päässyt liian kauas perääntyäkseen nyt. En tiedä mitä sanoa, hän myönsi. Sanokaa, että teitä on ikävä niitä. Sanokaa, että haluatte niiden toimivan taas. Sanokaa, että tarvitsette niitä. Alexander katsoi liikkumattomia jalkojaan. 5 vuoden ajan hän oli nähnyt ne kehonsa kuolleena osana, kyvyttömyytensä todisteena. Nyt, ensimmäistä kertaa, hän yritti nähdä ne kuten David ehdotti, osana itseään, joka oli yksinkertaisesti unohtanut, kuinka toimia. Minä kaipaan teitä, Alexander sanoi ääni murtuen tunteesta. Kaipaan kävelemistä, ylös nousemista, olemista kokonainen. Kyyneleet alkoivat valua Alexanderin kasvoilla, vuosia kestänyt tuska ja turhautuminen löysivät vihdoin ulospääsyn. Tarvitsen teitä, hän jatkoi nyt puhuen suoraan jaloilleen. Tarvitsen tulla taas siksi, kuka olin. Antakaa anteeksi, että luovutin. Antakaa anteeksi, että lakkasin uskomasta. David piti käsiään Alexanderin hartioilla, ja miljonääri pystyi tuntemaan outoa energiaa säteilevän pojasta. Se ei ollut mitään, mitä voisi mitata tai selittää tieteellisesti, mutta se oli todellista, todellisempaa kuin kaikki lääketieteelliset tutkimukset, joita hän oli tehnyt. Nyt, sanoi David, ääni lähes kuiskaus. Yrittäkää nousta, Alexanderin sydän hakkasi. En voi. Fyysisesti on mahdotonta. Unohtakaa, mikä on fyysisesti mahdollista. Vain yrittäkää. Alexander asetti kätensä tuolin käsinojiin, kuten oli yrittänyt tehdä tuhansia kertoja viimeisten 5 vuoden aikana, mutta tällä kertaa oli eri asia. Tällä kertaa hän ei yrittänyt todistaa voivansa kävellä. Hän yritti muistaa, kuinka kävellä. Hän ponnisti käsillään yrittäen nousta. Mitään ei tapahtunut kuten aina. Mutta sitten David asetti käden Alexanderin rintakehälle, aivan sydämen päälle. Älkää käyttäkö vain käsivarsia, poika sanoi. Käyttäkää kaikkea. Käyttäkää raivoa, jota tunsitte 5 vuotta. Käyttäkää tuskaa siitä, että olette tulleet oman kehonne pettämäksi. Käyttäkää toivoa, joka oli piilotettuna. Käyttäkää kaikkea. Alexander sulki silmänsä uudelleen ja ensimmäistä kertaa 5 vuoteen yritti nousta jokaisella olemuksensa kuidulla, ei vain fyysisesti, vaan emotionaalisesti
henkisesti, kaikella tahdonvoimalla, jota oli kerännyt vuosien turhautumisen aikana. Ja silloin tapahtui jotain ihmeellistä. Hänen jalkansa vapisivat. Alexander avasi silmänsä järkyttyneenä. David hymyili ensimmäistä kertaa sitten tapaamisensa. Uudestaan, sanoi poika, voimakkaammin. Alexander hengitti syvään ja yritti uudelleen. Tällä kertaa jalkojen vapinan lisäksi hän tunsi oudon tuntemuksen nousevan selkäpiissään, kuin kauan nukuksissa olleita sähköpiirejä olisi kytketty uudelleen. Tämä on mahdotonta, Alexander mutisi, mutta hänen äänessään oli todellista toivoa ensimmäistä kertaa vuosiin. Kenelle? David kysyi toistaen kysymyksen, jonka oli kysynyt useita kertoja, ja Alexander Virtasella, ensimmäistä kertaa 5 vuoteen, ei ollut lääketieteellisiin rajoituksiin perustuvaa vastausta. Hänellä oli vain kasvava tuntemus siitä, että mahdoton oli tulossa todellisuudeksi. Alexanderin jalkojen vapina voimistui. Ne eivät olleet tahattomia kouristuksia, ne olivat tietoisia liikkeitä, kuin hänen lihaksensa olisivat heränneet syvästä unesta. Miljonääri katsoi omia jalkojaan kauhun ja ihailun sekoituksella. Tämä ei voi tapahtua, Alexander mutisi, mutta hänen äänensä oli täynnä tunnetta, ei kieltämistä. 5 vuotta, 5 vuotta. Minä uskoin, että te uskoitte siihen, mihin tarvitsitte uskoa sillä hetkellä, David sanoi pehmeästi, mutta nyt teidän ei tarvitse enää. Alexander yritti nousta uudelleen, tällä kertaa itsevarmuudella, jota ei ollut tuntenut vuosiin. Hän tukeutui tuolin käsinojiin ja hitaasti alkoi siirtää painoaan jaloilleen. Ne vapisivat paineen alla, epävakaina niin pitkän käyttämättömyyden jälkeen, mutta ne vastasivat. Ne vastaavat. Alexander kuiskasi kyynelten valuessa kasvoillaan. Jumalani, ne vastaavat todella. Alexander istui takaisin, ponnistelusta uupuneena, mutta säteilevänä, ja katsoi Davidia ilmeellä, joka oli täysin erilainen kuin kaikkina edellisinä päivinä. Ei ollut enää halveksuntaa, ei ylimielisyyttä, oli kiitollisuutta, ihailua ja jotain, mitä hän ei ollut tuntenut vuosikymmeniin, nöyryyttä. Miten? Alexander kysyi. Miten sinä tiesit, että se oli mahdollista, kun kaikki lääkärit sanoivat, ettei ollut? David istui tuolille miljonäärin edessä, näyttäen vielä nuoremmalta ja viisaammalta samanaikaisesti. Lääkärit katsovat sitä, mikä on rikki, ja yrittävät korjata. Minä katson sitä, mikä ei koskaan lakannut toimimasta, ja autan muistamaan. Mutta miten opit tekemään tämän? Missä opiskelit? Kuka sinua opetti? David hymyili surullisesti. Äitini oli hyvin sairas. Lääkärit sanoivat hänen kuolevan. Hän ei kuollut, koska minä opin, että joskus keho tarvitsee vain muistaa, kuinka olla terve taas. Alexander tunsi puristusta sydämessään. Hän oli viettänyt koko viikon kyseenalaistaen Davidin pätevyyttä, halveksuen häntä nöyrien juuriensa vuoksi, ja nyt sai tietää, että poika oli kehittänyt tämän poikkeuksellisen lahjan yrittäessään pelastaa oman äitinsä. Äitisi, parantuiko hän? Hän parani, David vastasi, mutta lääkärit sanoivat sen olleen tuuria. Sanoivat, ettei ollut tieteellistä selitystä, joten hän alkoi uskoa heihin sen sijaan, että olisi uskonut siihen, mitä oli tapahtunut. Alexander ymmärsi vastaukseen liittyvän tragedian. Davidin äiti oli parantunut, mutta oli valinnut uskoa tieteeseen sen sijaan, että olisi uskonut ihmeeseen. Ja sinä? Alexander kysyi. Miksi päätit auttaa minua? David oli hiljaa hetken valiten huolellisesti sanansa. Koska te olette kuin hän oli, sairas ei vain kehosta, vaan sydämestä. Menetitte toivon, menetitte uskon itseenne, menetitte kyvyn uskoa, että voisitte tulla parannetuksi. Davidin sanat iskivät Alexanderiin kuin kirkkauden salama. Hän oli viettänyt 5 vuotta keskittyneenä vain fyysiseen halvaantumiseen, huomaamatta, että todellinen sairaus oli emotionaalinen ja henkinen halvaantuminen, joka oli asettunut hänen elämäänsä. 1 000 000 euroa, Alexander sanoi yhtäkkiä muistaen lupauksen, jonka oli tehnyt pilkallisesti. Paransitko minut todella? Raha on sinun. David pudisti päätään. En halua rahojanne, Alexander hämmentyi. Mutta sinä paransit minut, teit mahdottoman. 1 000 000 euroa on vähintään mitä voin. Te ette vieläkään ymmärrä, David keskeytti. Parantuminen ei ollut se, mitä tapahtui jaloillenne. Parantuminen oli se, mitä tapahtui sydämellenne. Alexander pysähtyi prosessoimaan sanoja. Se oli totta. Kyllä, hänen jalkansa toimivat taas,
mutta syvin muutos oli tapahtunut muualla. Ensimmäistä kertaa vuosikymmeniin hän tunsi itsensä ihmiseksi, yhteydessä johonkin suurempaan kuin oma valta ja rikkaus. Joten, mitä sinä haluat? Alexander kysyi. Haluan teidän muistavan sen, mitä opitte täällä, David sanoi nousten lähteäkseen. Haluan teidän muistavan, etteivät vastaukset joskus löydy kalleimmista kirjoista tai ylellisimmistä klinikoista. Joskus ne ovat paikoissa, joista emme koskaan ajatelleet etsiä. David käveli kohti ovea, mutta Alexander kutsui häntä. Odota, minne sinä menet? Miten voin löytää sinut? Miten voin kiittää sinua kunnolla? David kääntyi vielä viimeisen kerran sillä tyynellä hymyllä, jota oli pitänyt koko viikon. Teidän ei tarvitse löytää minua. Teidän täytyy vain muistaa olla luovuttamatta ihmisistä, joista muut ovat jo luovuttaneet. Muistaa, että jokainen ansaitsee toisen mahdollisuuden, jopa te. Ja sillä David poistui toimistosta jättäen Alexanderin yksin jalkojensa kanssa, jotka toimivat, ja sydämensä kanssa, joka oli löytänyt uudelleen kykynsä tuntea kiitollisuutta. 3 kuukautta oli kulunut päivästä, jolloin David paransi Alexander Virtasen. Miljonäärin muutos oli ollut niin radikaali, että häntä lähellä olevat ihmiset tuskin tunnistivat miestä, joksi hän oli tullut. Ensimmäinen muutos oli ollut työntekijöiden kanssa. Alexander kutsui takaisin kaikki ne, jotka oli irtisanonut epäoikeudenmukaisesti vuosien varrella, mukaan lukien 60-vuotias puutarhuri, jonka oli erottanut sinä päivänä, kun tapasi Davidin. Hän ei vain palkannut heitä takaisin, vaan korotti merkittävästi palkkoja ja loi kattavan sairausvakuutuksen kaikille työntekijöille ja heidän perheilleen. Herra Pettersson, Alexander sanoi puutarhurille päivänä, jona tämä palasi. Olen teille anteeksi pyynnön velkaa. Se, mitä tein teille, oli julmaa ja epäoikeudenmukaista. Toivon voivani korvata sen jollain tavalla. Puutarhuri, yhä epäluuloisena, otti työn takaisin vastaan. Ajan myötä hän näki, että Alexander oli todella muuttunut. Mies, joka ennen löysi iloa muiden nöyryyttämisestä, piti nyt huolen siitä, että tunsi jokaisen työntekijän nimeltä, kyseli heidän perheistään ja osoitti aitoa kiinnostusta heidän hyvinvoinnistaan. Toinen muutos oli liike-elämässä. Alexander alkoi pohtia täysin uudelleen liiketoimintakäytäntöjään. Yritykset, jotka hän oli tuhonnut puhtaasta sadistisesta ilosta, saivat kumppanuusehdotuksia. Työntekijät, jotka hän oli irtisanonut ilman perusteltua syytä, etsittiin ja palkattiin takaisin ylennyksillä. Hän perusti stipendirahaston työntekijöiden lapsille ja loi ilmaisen terveydenhuolto-ohjelman pienituloisille perheille. Mutta merkittävin muutos oli henkilökohtainen. Alexander oli viettänyt vuosikymmeniä rakentaen muureja itsensä ja muun ihmiskunnan välille, käyttäen rikkauttaan ja valtaansa esteinä, jotka eristivät hänet kaikesta todellisesta haavoittuvuudesta. Nyt, ensimmäistä kertaa aikuisiässään, hän tunsi yhteyttä muihin ihmisiin aidolla tavalla. Marketta, hänen sihteerinsä, oli yksi ensimmäisistä, joka huomasi muutoksen. Herra Virtanen, hän sanoi eräänä päivänä, näytätte erilaiselta, kevyemmältä jollain tavalla. Alexander hymyili. Aito, lämmin hymy, ei se julma hymy, jota hän oli ennen käyttänyt aseena. Olen erilainen, Marketta. Opin, että todellinen voima ei tule siitä, että on valtaa muihin, vaan siitä, että käyttää tätä valtaa auttaakseen heitä. Toimistokin oli muuttunut. Alexander oli poistanut kaikki näytöt lääketieteellisine tutkintotodistuksineen, kaikki paremmuuden symbolit, joita oli käyttänyt pelottaakseen vierailijoita. Niiden tilalle hän laittoi kuvia työntekijöistään, heidän perheistään, sosiaalisista projekteista, joita oli alkanut rahoittaa. Pyörätuoli oli yhä siellä toimiston nurkassa. Alexander oli päättänyt pitää sen, ei halvaantumisen muistona, vaan nöyryyden symbolina, jonka oli oppinut. Joskus, tehdessään tärkeitä päätöksiä, hän istui siihen muutamaksi minuutiksi muistaakseen, miltä tuntui olla voimaton, ettei koskaan unohtaisi myötätunnon merkitystä. 6 kuukautta Davidin tapaamisen jälkeen Alexander sai puhelun, joka muuttaisi hänen elämänsä vielä kerran. Herra Virtanen, sanoi ääni linjan toisessa päässä. Nimeni on tohtori Sarah Chen, Helsingin lastensairaala. Meillä on täällä lapsi, jolla on erittäin harvinainen neurologinen tila. Vanhemmat mainitsivat, että teillä oli epätavanomainen kokemus paranemisesta. He haluaisivat keskustella kanssanne. Alexander tunsi sydämensä kiihtyvän. Se oli tilaisuus maksaa takaisin se,
mitä David oli tehnyt hänen hyväkseen. Kertokaa vanhemmille, että olen siellä tunnissa, Alexander vastasi. Ja tohtori Chen, joskus vastaukset ovat paikoissa, joista perinteinen lääketiede ei etsi, pitäkää mielenne avoimena. Kun Alexander saapui sairaalaan, hän löysi perheen, joka oli tuhoutumassa tuskasta. Vanhemmat, Maria ja Carlos, olivat maahanmuuttajia, jotka olivat käyttäneet kaikki säästönsä yrittäen parantaa 7-vuotiaan poikansa Pedron, joka oli menettänyt kykynsä puhua onnettomuuden jälkeen. Lääkärit sanoivat, ettei ole enää mitään tehtävissä, Maria sanoi itkien. Mutta me kuulimme, että te koitte jotain vastaavaa, että teidät paransi lapsi. Auttakaa meitä, pyydän. Alexander katsoi Pedroa, poikaa, jolla oli tummat hiukset ja surulliset silmät, jotka muistuttivat häntä tuskallisesti Davidista. Siinä hetkessä hän tiesi tarkalleen, mitä hänen täytyi tehdä. En voi luvata paranemista, Alexander sanoi polvistuen Pedron eteen, mutta voin luvata, ettemme luovuta, ja voin opettaa teille jotain, mitä olen oppinut. Joskus paraneminen alkaa silloin, kun lakkaamme hyväksymästä mahdottomuutta lopullisena vastauksena. Alexander vietti seuraavat viikot työskennellen Pedron ja hänen perheensä kanssa, ei yrittäen kopioida tarkalleen sitä, mitä David oli tehnyt hänelle, vaan soveltaen periaatteita, jotka oli oppinut. Toivoa luovuttamisen sijaan, emotionaalista yhteyttä tieteellisen kylmyyden sijaan, uskoa paranemiskykyyn passiivisen rajojen hyväksymisen sijaan. Vähitellen Pedro alkoi päästää ääniä, sitten sanoja, sitten kokonaisia lauseita. Lääkärit kutsuivat sitä selittämättömäksi spontaaniksi toipumiseksi, mutta Alexander tiesi totuuden. Pedro oli parantunut samasta voimasta, joka oli parantanut hänet, uudistuneen toivon ja aidon inhimillisen yhteyden voimasta. Vuosi Davidin tapaamisen jälkeen Alexander Virtanen oli täysin muuttunut mies. Hän oli luonut säätiön, joka oli omistettu auttamaan perheitä, jotka kohtasivat mahdottomia diagnooseja. Hän oli ottanut yhteyden sukulaisiin, jotka oli karkottanut julmuudellaan. Hän oli oppinut löytämään iloa yksinkertaisista asioista, vilpittömästä keskustelusta työntekijän kanssa, kiitoskirjeestä perheeltä, jota hänen säätiönsä oli auttanut, tunteesta kävellä kartanonsa puutarhoissa, ei kuninkaana tarkastamassa valtakuntaansa, vaan miehenä, joka oli kiitollinen elossa olemisesta. Ja joskus, kun hän käveli yksin puutarhoissa, Alexander ajatteli 8-vuotiasta poikaa, joka oli muuttanut hänen elämänsä yhdellä yksinkertaisella kysymyksellä. Entä jos parhaat ovat väärässä? Hän ei nähnyt Davidia enää koskaan, mutta kantoi mukanaan arvokkainta oppia, jonka oli oppinut, että todellinen paraneminen ei tapahdu vain kehossa, vaan sydämessä, ja että joskus suurin voima, joka meillä voi olla, on nöyryys myöntää, ettemme tiedä kaikkea ja rohkeus uskoa mahdottomaan. Alexander Virtanen oli tarjonnut 1 000 000 euron palkkiota paranemisesta. Lopulta hän sai jotain paljon arvokkaampaa, toisen mahdollisuuden olla ihminen, ja tällä kertaa hän ei haaskaisi tätä tilaisuutta. Muutos oli täydellinen. Mies, joka yhtenä päivänä oli pilkannut lapsen toivoa, omisti nyt elämänsä istuttaakseen toivon siemeniä sydämiin, jotka olivat luovuttaneet. Ja jokaisessa elämässä, jota hän kosketti, jokaisessa perheessä, jota hän auttoi, Alexander piti elävänä muiston pojasta, joka oli opettanut hänelle, että suurimmat ihmeet tapahtuvat, kun lakkaamme uskomasta rajoituksiin ja alamme uskoa mahdollisuuksiin. Joskus suurin ihme ei tapahdu kehossa, vaan sydämessä. Ja kun joku epäuskottava muuttaa kaiken, kuka oli todella rikki? Jos tämä tarina kosketti sinua, jätä tykkäys, kommentoi mikä liikutti sinua eniten ja tilaa kanava, ettet menetä seuraavia totuuksia, joita kenelläkään muulla ei ole rohkeutta kertoa. Täällä jokainen tarina on peili ja ehkä paranemisen alku.